jaksossa päästiin Pykselkrukista Kalmarin kautta Sandhamniin ja Sandhamnista Simrishamniin. Tässä jaksossa matkataan Tanskan puolelle Klintholm Havniin ja sitten Rostockiin. Tervetuloa mukaan! Simrishamnista Ruotsista lähdettiin kohti Tanskaa 12.6. aamulla ani varhain. Lähdettiin tällaisella hyvin tyvenellä kelillä, koska muutoin sääikkuna tuonne Tanskaan mennessä sopii tähän hyvin, mutta jouduttiin siis aamusta ensin vähän moottoroimaan. Heti lähdön jälkeen otettiin vuorotelle aamupäikkärit. Herätä mut sit lounaalle. Simrishamnista lähdettiin aamulla ja jouduttiin moottoroimaan 3 tuntia, oli aivan tyven. Nyt mennään hyvässä sivuvastaisessa. Seitsemän puolta 8 solmua. Hieno keli. Aamulla kun tehtiin lähtöä, niin mä tajusin, että meiltä puuttuu kokonaan Tanskan vierailijalippu. Tää räätäli tekee. On kyllä lippu. Aha. Mitä lippua? No, Tanskan lippu. Niin kuin jokainen aina tässä kohtaa, Mert. Hei, se on omavaraisuus. Ei. Hän alkoi nyt tekemään Itävallan lipusta. Eikö se ole Itävallan lippu? Tanskan lippua. No, katsotaan mikä on lopputulema. Sano mua ompelijaksi. Mä käyn nostamaan meidän lipun salkoon ja sitten mä teen luultavasti. Iltapäivällä lähestyttiin Tanskaa ja matkalla ohitettiin tällainen tuulipuisto. Tanskassa meillä määränpäänä oli Klintholm Havn. Varmaan toi kylti vasemman puolella. Täytyy nyt vähän katsoa, kuin syväkin siinä. Rantautuminen tähän satamaan itsessään oli ihan helppo, mutta meillä oli ainoastaan yksi laituri, mihin meidät ohjattiin. Ja siinä on noita auton renkaita, niin ne on aina vähän kurjia ja se aiheutti sitten rantautumisen jälkeen monenlaista säätämistä fendareitten ja lautoja fendareitten ja noiden autorenkaiden väliin. Ja Veneen kylkeen tuli renkaan kuvat. siinä sitten touhuttiin varmaan puoli tuntia, kunnes vene oli sillä tavalla, että ei hankaa. Siinä laiturilla oli niin viihtyisän näköinen pieni ravintola, että mä ehdotin, että mennään siihen ottaa maljat rantautumisen päälle. Se tepastaa. Heti kun näkyy kapakka jossakin. Silirympsissä. Siellä on halpa ravintola. Parit sintonikkia vajaa 40. Tuollahan se sauna on, joku sinne kömpi äsken. Tuolla siis. Klintholm oli viihtyisä satama, mutta me jouduttiin ikäväksemme isompana veneenä tuohon toiselle puolelle, missä oli noita renkaita. Tuolla satamassa oli saunakin,
olisi ollut oikein tuollainen puukiuas, mutta me ei nyt sitten tällä reissulla tuossa saunassa käyty. Sataman kylä oli viihtyisä, idyllinen, pieni kylä. Jari pyöräili sen läpi tuossa muutamassa minuutissa. Siellä oli pizzeriaa ja leipomoa. Tanskan kalliiden hintojen takia me ei ravintoloissa käyty tuossa kylässä. Plus, että oli vähän tuommoista kurjaa ilmaa, että ei innostanut tuonne terasseille vesisateessa mennä. Et mehän oltiin tuolla Klintholmissa pitelemässä vähän kovia tuulia. Et 4 päivää me siellä kaiken kaikkiaan, tai 4 yötä kaiken kaikkiaan oltiin. Sweet home. Ihan sataman vieressä oli tuollainen pieni uimaranta. Siellä käytiin yksi ilta kävelemässä, kun sade lakkas ja vähän tuuli rauhoittui. Oli ihan kaunis maisema. Ja rannalta löytyi ihania simpukan kuoria. Mä aion niistä alkaa askartelemaan jotain kauniita juttuja. Viimeisenä päivänä lähdettiin bussilla Mons Klintin liitukivikallioille. Se on Unescon maailmanperintökohde ja sinne oli satamasta noin vartin bussimatka. Näköala tasanteelle oli 400 porrasta. Miten menee? Hyvin menee. Olen kiivettynyt 3 kertaa nämä raput. Kyllä se rappujen kiipeäminen kannatti. Se maisema oli kyllä aivan upea, mikä siellä sitten näkyy. Nina lupasi, että jos käydään siellä alhaalla, niin mä saan pehmikset. Seuraavana aamuna tehtiin lähtöä ja ennen lähtöä Jari kävi vähän tarkistamassa moottoria. Ei ole tälle keväälle vielä väri muuttunut öljyissä. Sitten kerättiin pois kaikki laudat ja ylimääräiset köydet ja päästiin jatkamaan matkaa kohti Saksan Rostockia päivämäärällä 16.6. ja
noin 8:15 päästiin lähteä. Otaanko mä irti? Onko sulla kaikki nyt valmiin? Tai irti vaan. Onko se keula irti? On. Eli ei laahaa renkaihin? Ei. Ajettiin satamasta ulos ja heti kun päästiin sataman ulkopuolelle, niin sai nostaa purjeet ja lähdettiin sitten 8-10 metrin sivuvastaisessa tuulessa kohti Rostockia. Rostockia lähestyessä tuuli kääntyi taaemmaksi ja samoin se alkoi sitten heikkenemään aika reilusti. Rauhaksillaan lillutaan kohti Rostockin satamaa. Saavuttiin Rostockin Hohhedune satamaan 4:30 maissa iltapäivällä aurinkoisessa, lähes tuulettomassa kelissä. Purjehdus oli semmoinen 7,5 tuntia, oikein mukava päiväpurjehdus. Tämä satama on ihan valtava. Me saatiin paalujen välistä paikka tuolta laiturilta F. Satamassa on 8 pitkää laituria A:sta H:hon ja nämä on valtavan pitkiä. Heti rantautumisen jälkeen lähdettiin satamakonttorille maksamaan satamamaksu. Meillä on ajatus olla tässä Rostocissa 3 yötä perjantaihin asti. Perjantaina näyttäisi olevan sellaiset tuulet näillä näkymin, että päästään jatkamaan kohti Kieliä. Satamakonttorissa oli tommonen pieni myymälä myös, mistä sai jotain elintarvikkeita ja sieltä saa muun muassa aamupalaa ja olutta. Palvelu oli oikein ystävällinen ja asiat saatiin hyvin hoidettua. Palattiin hetkeksi veneelle pötköttelemään ja sitten lähdettiin taas tutustumaan ruokavalikoimaan. Hohhedune satamasta on 2 minuutin kävely tuohon Lossirantaan, mistä menee non-stop noita lauttoja Warnemünden ja Hohhedynen väliä. Me käytiin siellä Warnemündessä joka ilta syömässä ja kävelemässä. Miten menee? Tarvii itsellä kippara. Tuolla näkyy Warnemünde, missä käytiin tosiaan syömässä ja siellä on ihan miellyttävät noi jokikadut ja paljon ravintoloita ja syötiin luonnollisesti leikettä, snitseliä ja syötiin me muutakin, mutta ensimmäisenä iltana snitselit. Seuraavana päivänä Jarilla oli töitä koko päivän, niin mä lähdin sitten
pitkälle kävelylenkille. Tässä ihan sataman vieressä on tämmöinen 4 kilometriä pitkä hiekkaranta, jota mä lähdin kävelemään ja keräilemään simpukan kuoria ja kävelin sen 4 kilometriä rantaa toiseen suuntaan ja sitten tietä pitkin takaisin. Se oli oikein mukava reippailu, kun on tullut vähän liikuttua tässä reissulla. Ja sitä mä aina jään kaipaamaan, sitä liikkumista. Näihin kuviin ja tunnelmiin ja huomenna jatketaan matkaa kohti Kiiliä. Kiitos kun katsoit ja nähdään ensi kerralla. Heippa! Morjes!